Sittenpä mennään tuota päivän evankeliumitekstiin, joka on Johanneksen evankeliumin luvusta 17, jakeet 6-10, UT 2020 käännöksen mukaan kuuluvat kuuluu seuraavasti. Minä ilmoitin nimesi niille ihmisille, jotka valitsit maailmasta minun omikseni. He olivat sinun, mutta sinä annoit heidät minulle. He ovat noudattaneet sinun sanaasi. Sinun luotasi on peräisin kaikki se, minkä olet minulle antanut. Tämä on nyt selvinnyt heille. Olen näet kertonut kaiken, minkä annoit kerrottavakseni. He ottivat minun puheeni omakseen ja saivat tietää, että olen tosiaan tullut sinun luotasi. He uskoivat, että sinä lähetit minut. Minä rukoilen heidän puolestaan, en maailman puolesta. Rukoile niiden puolesta, jotka annoit minulle, sillä he kuuluvat sinulle. Kaikki, mikä on minun, on sinun, ja kaikki, mikä on sinun, on minun. Minun kirkkauteni ilmenee heissä. Niin kuin Riikka tuossa alussa sanoi, että tämän sunnuntain teema on taivaan kansalaisena maailmassa. Ja heti meillä tulee tässä kolme määriteltävää asiaa taivas, kansalainen ja maailma. Taivaan, taivas me usein mielletään jonkinlaiseksi paikaksi tai tilaksi, jossa meidän kuolleet rakkaamme ovat, ja sitä toki tietysti taivas onkin. Tämä äsken lukemani teksti on, on tuosta Jeesuksen niin sanotusta ylimmäispapillisesta rukouksesta, ja tämä kohta on juuri ennen viime sunnuntain kohta, josta Huhtala Marko täällä, täällä puhui. Ja, silloin teemana oli tämä Jumalan kanssa koti ikävä ja, ja Markohan tarkasteli sitä, että kuinka tämä taivas toivo voi ilmetä jo maan päällä Jumalan valtakunnan ilona. Eli että meidän ei tarvitse kristittynä odottaa, että pääsemme taivaan kirkkauteen, vaan Jumalan valtakunta on jo tässä ajassa iloa, rauhaa. Ja tuossa viimeisessä ylistyslaulussahan kuvattiin hyvin kattavasti itse asiassa sitä, mitä Jumalan valtakunta on. Ja muistan, että Marko täältä teidän keskuudesta vielä sitten joitakin muitakin määreitä sai, sai irti. Me ajatellaan usein, että taivasten valtakunta ja maailma, että, ne on, että se on jotenkin hyvin niin kuin tämmöinen kaksijakoinen niin on tai off, tai ollaan joko taivaassa tai, tai maailmassa. Me ajatellaan, että me ollaan joko tässä fyysisessä maailmassa tai sitten, sitten taivaassa, joka on jollakin tavalla määritelty. Ja me siirrytään tästä maailmasta taivaaseen kuoleman kautta. Se oli pieni anekdootti nyt tähän että olin aikoinaan Helsingin lentoasemalla lähtöselvitysvirkailijana. Ja sinänsä hauska piirre, monet teistä saattavat tuntea, tai ainakin tiedätte Rovasti Arto Antturin, joka viimeksi oli Sansan toiminnanjohtajana ja sitä ennen tuossa pitäjämässä kirkkoherrana. Ja me oltiin Arton kanssa kollegoita, istuttiin siellä lähtöselvitysvirkailijakurssin ainoat miehet ja, ja tota, sinänsä mielenkiintoista, että siltä kurssilta tietääkseni ainoat ää, henkilöt, joista tuli, tuli sitten myöhemmin pappeja. Ja siellä, siellä me oltiin Arton kanssa töissä ja lähetettiin ihmisiä matkaan. Nyt tuossa reilu vuosi sitten siunasin yhden entisen Finnar-kollegan pitkäaikaisen finnarilaisen hautaan. Ja siellä paikalla oli varmaan 30 finnarilaista saattamassa. Ja jotenkin sitten otin siihen siunauspuheeseen tämän lähtöselvitysteeman ja viimeisen kuulutuksen. Ja jotenkin tuntui semmoiselta luontevalta, kun oltiin siinä arkun ääressä ja kun ajallisen ja iankaikkisuuden rajalla. Ja siinä oli jäähyväisten aika. Mutta Jumalan valtakunnan ja maailman rajalinja ei välttämättä kulje kuolemassa. Niin kuin Markokin viime sunnuntaina sitä asiaa käsitteli. Nämä kaksi todellisuutta kietoutuvat itse asiassa monessa suhteessa toisiinsa. Ja voisi ajatella, että ne on enemmänkin tämmöisiä äh, niin kuin hengellisiä todellisuuksia kuin jonkinlaisia paikkoja jossakin, vaikka ne tietysti ovat sitäkin. Ja, ja jos me ajatellaan tämmöisenä niin kuin hengellisenä todellisuuksina, niin siihen väistämättä syntyy semmoinen jännite niin kuin maailman ja taivaan välille. Ja kun katsotaan raamatusta, niin... Äh, tai siis ylipäänsä se, että maailma on, on siis fyysinen todellisuus, mutta raamatun mukaan se on myöskin sielun ja hengen tila. Ja Uudessa testamentissa on varsin paljon kohtia, jossa puhutaan maailmasta ei niin kauhean myönteisessä mielessä, että, että, että mennään maailmaan tai ollaan maailmallisia. Ja, ja, ja se on, on ikään kuin vast, vastinparina hengen johdossa olemiselle. Ja elämiselle. Ja no toisaalta sitten niin kuin fyysisenä todellisuutena tämä maailma. Me elämme tässä maailmassa, tässä ajassa, tässä paikassa. Emme me tästä maailmasta eroon pääse, vaikka kuinka hengellisiä olisimme. No sitten tuossa taivaan ja maailman välissä on tuo kansalaisuus. Ja kansalaisuus viittaa identiteettiin. Identiteetti, joka meillä on. Ja kun katsotaan isä meidän rukousta, niin siinä naulataan heti kiinni meidän identiteettimme. Isä meidän, joka olet taivaassa. No jos meidän isämme on taivaallinen isä, niin sehän tarkoittaa sitä, että me olemme taivaan kansalaisia silloin, kun Jumala on meidän isämme. Se on meidän looginen identiteettimme, joka nousee tuosta isämeidän rukouksesta. Ja kun tätä kansalaisuutta pohdiskelin, niin ajattelin, että se on tietysti tuo identiteetti ja oikeastaan enemmän kuin tämmöinen status, jotenkin staattinen tila, niin se on dynamiikka. Että kun me olemme taivaan kansalaisia, niin se luo meihin tietynlaisen dynamiikan. Aikoinaan elämässäni pohdin paljon sitä, että pääsenkö taivaaseen, vaikka elän sellaista elämää, jossa venytän näitä Jumalan valtakunnan rajoja omalla kohdallani. Eli teen semmoisia poikkeuksia, että tiesin, että ne ei nyt varsinaisesti ole raamatun mukaisia, mutta, mutta jotenkin oli tarve vähän sitten venyttää ja kokeilla, että toimiiko tämä näin ja siitä huolimatta säilyttää pelastus. Eli ajatus olisi, että kuinka kauas valtaistuimesta, Jumalan läsnäolosta voin ää, ikään kuin edetä ää, ilman, että, että menetän sitä pelastuksen statusta. Ja tämä on sinänsä ihan hullu ajatus, koska että jos. Kerran Jumalan valtakunta on oikeudenmukaisuutta, iloa ja rauhaa, niin kuin Paavali kirjoittaa, niin, niin miksi haluaisin mennä etämmälle? Tämä on hyvä kysymys. En tiedä, onko teistä kukaan muu harrastanut tällaista, tällaista retkeilyä. Siinä mielessä niin loogista olisi, että pyrkisin mahdollisimman lähelle Jumalaa, lähelle Kristusta. Että jotenkin se kansalaisuus ja se identiteetti olisi niin tärkeä asia, että haluan entistä syvemmälle siihen ja ymmärtää, mitä kaikkia rikkauksia tähän kansalaisuuteen liittyy. Mutta siellä rajavyöhykkeellä, itse asiassa luulen, että en aivan yksin ole siellä ollut. Eli dynamiikka on sitä, mihin suuntaan tässä elämässä olen kulkemassa. Ja hyvä on kysyä meidän itseltämme, että mihin suuntaan olen elämässäni kulkemassa. Mutta tähän valtakuntaan. Kun me puhutaan taivaan kansalaisuudesta, siellä on valtakunta tietenkin ta taustalla ajatuksena. Ja, ja voidaan myöskin puhua Jumalan valtakunnasta ja vedän siihen nyt aika lailla yhtäläisyysmerkit näiden taivaan valtakunnan ja Jumalan valtakunnan välille. Ja ajattelen, että Jumalan tuota, valtakunta on ainakin kolmea asiaa. Se on, ta, siis se on sydänten valtakunta, se on Kristuksen valtakunta ja se on rakkauden valtakunta. Siis taivaan valtakunta on sydänten valtakunta, Kristuksen valtakunta ja rakkauden valtakunta. Jos katsotaan tuota sydänten valtakuntaa, mitä, mitä siinä ajattelen? No ajattelen, että se on juuri sitä, mitä Jeesus sanoi, että Jumalan valtakunta on sisäisesti teissä. Ja silloin me ollaan juuri siinä hengellisessä todellisuudessa, että se muodostuu nimenomaan siitä, missä Jumalan henki pystyy liikkumaan ja saa operoida. Ja meistä tulee taivaan kansalaisia aina henkilökohtaisesti. Toki me yhdessä muodostamme sitten Jumalan kansan, mutta jos ajatellaan sitä, että kun Jumala kutsuu meitä, niin Hän aina kutsuu meitä henkilökohtaisesti, eikä vain meitä ikään kuin osana jotakin kokonaisuutta jonkinlaisena jakojäännöksenä tai jonkinlaisena numerona, vaan aina henkilökohtaisesti ja persoonallisella tavalla. Ja me myös antaudumme henkilökohtaisesti. Ja vastaamme tähän Jumalan kutsuun. Voi olla, että olet kasvanut kristillisen kodin kasvattina ja, ja sitä kautta usko on ikään kuin kehittynyt sinne tai olet tullut tutuksi näiden asioiden kanssa. Mutta jossain kohtaa elämää ja aika usein niin kuin jonkun kriisin kautta. Ja niitähän meidän elämässä tulee ihan jo niin kuin meidän niin kuin jo biologisenkin kasvun kautta tulee sellaisia vaiheita, joissa... Jossa Asiat mullistuu ja, ja sitten me ruvetaan kyselemään, että mikä itse asiassa tämä meidän elämämme on ja mikä mieli tässä tässä on. Ja ne uskon kysymykset, että kyllä, henkilökohtaistuu sitten jossakin vaiheessa. Ja, ja me aletaan ottaa kantaa Jumalaan niin kuin meidän oman elämän näkökulmasta ja lähtökohdista. Mä itse olen kasvanut papin poikana ja, ja kun mä olen ollut vähän tämmöinen opportunisti, Elämässä, niin tuotta, mä tämän pelastuksen osalta ajattelin, että, että mä jollakin tavalla hankin tämän uskon ja pelastuksen sieltä henkilökunta myymälästä. Kun niin kuin tiedät, että aina, aina kun on jossakin firmassa töissä, niin siellä on joku henkilökunta myymälä, josta saa ostaa. Ja mä ajattelin, että tämä hoituu mulle sille ilman, että, että kauheasti tarvitsee itse kipua tuota, asiantiimoilta kärsiä. Mutta täytyy nyt näin, kun on jo, alkaa olla teknisen käyttöjärjo niin jo tässä päässä elämään, niin tuota, että nyt jos pääsisi kertomaan sille Tanelille 15 V tai 20 V, tai ehkä se on hyvä, että en, en ole kertomassa siellä, että, että minkälainen elämä on edessä, koska voi olla, että se olisi ehkä kauhistuttanut. Mutta kyllä Jumala kuljetti sitten sellaisia teitä, että ne oli juuri minulle tarkoitettuja. Ja hän, hän johdattaisi asioita omalla tavallaan. Että se kodin kirkollinen tuoksu ei kantanut kauhean pitkälle. Joskus taas pyhähenki voi avata asiat <coughs>, ikään kuin yhtäkkiä. Saattaa olla, että pystyt sanomaan, että juu siinä ja siinä tilanteessa, sinä päivänä kello 14.03 teen ratkaisun. Siinä tilanteessa tulin uskoon. Mutta aika monella meistä se prosessi on ollut paljon monipolvisempi. Hidas kasvuprosessi on tullut takapakki ja sitten taas, taas jollakin lailla asiat on avautuneet uudella tavalla ja olosuhteet on, on sitten työstäneet meitä. Mutta jossakin kohtaa me tullaan siihen tilanteeseen, että me ollaan valmiita sanomaan, Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on Herra. Se on kristillisen seurakunnan ä, uskon tunnustus kaikkein ytimekkäimmillään. Ja pyhä henki johdattaa meidät kasvupolulle, hengelliselle kasvupolulle. Pyhä henki, ä, ei ole mikään vain semmoinen energia tai, tai joku semmoinen harmaa eminenssi kirkon rakenteessa tai, tai edes niin vain pelkästään seurakunnan liikkeelle ä, paneva voima tai, tai joku tämmöinen... Ä, Jumalan apuri, joka, joka tekee semmoisia toissijaisia hommia. Tosiasiassa, kun Jeesus on lähettänyt Pyhän Hengen, ja Hän on nimenomaan lähettänyt Pyhän Hengen ohjaamaan meitä yksilöinä ja henkilökohtaisesti, toki myöskin yhteisönä. Ja joskus kuulee kristittyjen kysyvän, että pitääkö sitä aina vain kasvaa kristittynä? Johannes Kastajakin sanoi, että hänen tulee kasvaa ja minun vähetä. Mutta tässä kohtaa täytyy sanoa, että itselleni kaikkein suurin kasvuprosessi on ollut juuri tuo väheneminen. Kaksikymppisenä, niin kuin ehkä jotkut muutkin teistä saattavat tietää, niin ihminen on viisaimmillaan. Se olisi tietysti hyvä, kun voisi jotenkin sen kehityksen siihen pysähtyä, koska tuotta, silloin tietää kaikki, kaikesta kaiken. Mutta sitten se väheneminen on, on oma prosessinsa. Tuo on kuitenkin hyvä muistaa, että tässä ei sanota, niin kuin joku muist, muisti, että tota, hänen tulee kasvaa ja minun hävetä. Se et, et, Sitten ollaan kyllä jo tosi, tosi, tosi huonossa hapessa. Mutta tämä väheneminen, eli että Kristus saa meidän elämässä tilaa. No tällainen on siis sydänten valtakunta tai se ulottuvuus tästä taivaan valtakunnasta. No sitten on tämä Kristuksen valtakunta. Kuka on kuningas? Eilen Briteille ja meille muillekin selvisi varsin selkeästi se, että kuka on kruunattu yhdistyneiden kuningaskuntien kuninkaaksi. Kruunajaiset olivat suurellinen tapahtuma. Mutta on tärkeää tässä muistaa nyt se, että Jeesus Kristus on yksiselitteisesti kuningas taivasten valtakunnassa. Hän on kulkenut sen nöyrän palvelijan tie ristille ja lunastanut ää, rakastamansa ihmiskunnan omakseen. Hän on asettunut valtaistuimelle ja hän tulee eräänä päivänä takaisin kuninkaana. Ja kristillisessä ajattelussa helposti asetamme Jeesuksen kuninkuuden haastajaksi sielun vihollisen. Ajatus kulkee siten, että Jumalan valtakunnan ja pimeyden valtakunnan välillä valitsee sotatila. Tosiasiassa vihollinen on jo hävinnyt sodan. Vihollinen on jo hävinnyt sodan. Ja se voitto saavutettiin Golgatalla, kun Jeesus kuoli ristille ja nousi ylös kuolleista. Se, mistä saatana tällä hetkellä kinastelee Jeesuksen kanssa, on sotasaalis. Eli sinä ja minä, sinun sielusi ja minun sieluni. Ja kun Jumalan valtakunta on sisäisesti meissä, niin se taistelu käydään meidän sydämessä. Siitä, kenen hallintavalta, kenen hallintavallan alla meidän sydämemme on. Mutta kristittynä. Tuolle kuninkuudelle, meidän sydämen kuninkuudelle on vain yksi vaihtoehto, Jeesus Kristus, joka on meidät lunastanut omalla verellään. Toki meillä on meidän lihamme, niin kuin mistä Raamattu usein puhuu ja Paavalin kirjassa on paljon opetusta tästä. Meidän inhimilliset tarpeet, kaikkia fyysisistä haluistamme, persoonamme pöhöttymiseen, sieltä löytyy ikään kuin se energia ja, ja ajovoimat. Siihen tähän Jeesuksen hallintavallan haastamiseen. Ja täytyy sanoa, että tosi paljon olen joutunut itse omassa elämässä taistelemaan nimenomaan lihan pyrkimyksiä vastaan. Ne voi olla monenlaisia. On täällä joskus puhunutkin Maaslovin tarvihierarkiasta ja muista näitä, tämän tyyppisistä asioista. Sieltä ne löytyy kyllä, että on se sitten ihan fyysistä halua tai, tai sitten jotakin muuta, muuta jonka perässä me, me, me juoksemme. Mutta onneksi Jumalalla on keinot järjestää meidän elämämme olosuhteita sellaisella tavalla, että meidän tahtomme taipuu Jumalan tahdon mukaan. Mutta on tärkeää muistaa, että valinta on kuitenkin aina meillä itsellämme. Ei Jumala pakota ketään muuttumaan. Mulla on aina vapaus kävellä pois Jumalan luota ja sanoa, että hoidan itse nämä asiat. Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeessä, joka on itse asiassa tämän päivän teksti, toinen lukukappale, Muutama jae ja kuuluu näin. Se, jolla ei ole Kristuksen henkeä, ei ole hänen omansa. Jos Kristus kuitenkin asuu teissä, olette syyttömiä. Siksi henki antaa teille elämän, vaikka ruumiine onkin kuollut synnin vuoksi. Jos teissä asuu henki, joka herätti Jeesuksen kuolleiden joukosta, myös teidän kuolevaiset ruumiinne tehdään eläviksi. Tämän tekee teissä Asuvan henke, henkensä voimalla hän, joka herätti Kristuksen kuolleiden joukosta. Ja Uudesta testamentista, Paavalin kirjeestä ja muista äh, apostolisista kirjeistä löytyy hyvin paljon sitä, kuinka me hengen avulla kuoletamme lihan pyrkimykset. Galattalaiskirja 5, sieltä löytyy hengen hedelmät ja löytyy sitten, sitten ne rupusemmat hedelmät, joita joskus, joskus saattaa meidän elämässämme. Ilmetä. Mutta tämä on varsin suoranuottista puhetta, niin kuin Paavali tuossa sanoi, että se, jolla ei ole Kristuksen henkiä, ei ole hänen omansa. Eli kyllä henki meissä vaikuttaa silloin, kun me seuraamme Kristusta. Mutta muistutan, että se on nimenomaan mahdollisuus, siis se, se mitä Jumala meille tarjoaa, niin se on meille mahdollisuus, ei pakko. Meillä on aina mahdollisuus tehdä valintoja siinä sydänten valtakunta, Kristuksen valtakunta. Eli sisäisesti meissä Kristus hallitsee. Rakkauden valtakunta. Oltiin tosiaan tuolla Lontoossa, siellä Holy Trinity Bromptonin eli HTB-seurakunnan järjestämässä Alfa-konferenssissa tuossa alkuviikosta. Ja siellä oli, oli muun muassa Panua ja Riikkaa ja, ja ja Laurikin oli siellä, siellä ja, ja muutamia muita verkostolaisia. Ja oli myöskin Helsingin piispa Teemula Laajasalo ja, ja, ja seurakuntayhtymäjohtaja Juha Rintamäki. oli muita, muita äh, ihmisiä tuolta kirkkohallituksesta saamassa vähän ymmärrystä siitä, mikä tämä alfajuttu juttu oikein on. Ja samalla tietysti myöskin äh, he tuntee kyllä varsin hyvin, mikä verkosto on. Mutta yhtä kaikki siellä oltiin viiden tuhannen muun ihmisen kanssa, jotka oli tullut eri puolilta maailmaa. Voi sanoa, että kaikilta muilta mantereilta, paitsi, paitsi tuota etelä oli, oli ihmisiä kokoontunut ylistämään Jumalaa ja iloitsemaan siitä, mitä Jumala on tehnyt ihmisten elämässä, hyvin usein juuri alfakurssien kautta. Me kuulimme ihmisten todistuksia siitä miten täysin mahdottomista olosuhteista ihmisten elämät olivat muuttuneet, kun he olivat kohdanneet Jeesuksen. Ja usein juuri seurakunnan keskellä tai alfakurssilla tai, tai joku siellä oli ollut, joku ihminen, joka oli, oli vetänyt, kutsunut heitä, heitä mukaan. Ja sitten toisaalta siellä oli ihmisiä, jotka olivat vieneet Jumalan valtakuntaa aivan mahdottomiin paikkoihin. Yksi tällainen koskettava todistus oli pohjoiskorealainen nainen, jo jo varsin korkeassa iässä. Hän oli joutunut vankileirille, koska oli kristitty. Ja kun hän kertoi, että naisvankeja oli tämmöisessä 50 hengen sellissä 150. Ja kun hän sanoi, että kun vessaan lähti, niin tuota samalla se tarkoitti sitä, että menetti paikkansa, nukkumaan paikan siinä lattialla. Ja tämä, nainen, tämä kristitty nainen antoi vähäisistä ja ei kovin laadukkaista ruokaannoksista valtaosan toisille vangeille, koska koki, että hän siten ilmentää Jumalan rakkautta. Hän kertoo sitten myöskin Jeesuksesta näille vankitovereille, ja hänen evankeliumispaikkansa oli se naisten vessa, koska siellä vartiointi ei ollut yhtä tiukkaa. Ja hän oli siellä vessa jonossa, ja hän aina siirtyi niin niin taemassa, että pystyi mahdollisimman monen kanssa keskustelemaan evankeliumista ja Jumalasta ja Jeesuksen rakkaudesta. Ja siellä oli ikään kuin tämmöinen vessaseurakunta. Tietysti tässä tuntuu jotenkin ihan, ehkä nyt tässä pitäisi tietysti jo vähän hävetäkin, kun tuntuu, että, että minkälaista asioista sitten joskus valittaa elämässä, mutta mutta ei se nyt sillä häpeämällä tämä asia parane tässä Meidän täytyy ottaa sitten taas kysellä Jumalalta, että mitä haluat, että minä tällä paikalla teen, missä, missä tällä hetkellä on. No sitten oli nämä toisenlaisia tarinoita, oli taas sitten siitä, että näitä lontoolaisia nuoria miehiä, jotka olivat entisiä jengiläisiä huumeiden käyttäjiä ja rikollisia, joku kristitty oli osoittanut heille rakkauttaan ja kutsunut heitä mukaan seurakuntaan. Ja Alpha-kurssi tuntui ollen varsin monelle tämmöinen matalan kynnyksen yhteys Jumalan valtakuntaan. Oli joku, joka välitti heistä. Ja mikä oli mielenkiintoista, ja itse asiassa tuo Teemu Piispakin ihan Facebookissa. <coughs> kirjoitti tästä, että, että häntä oli koskettanut se, että, että sitten nämä nuoret kaverit, kun ne oli sieltä noussut siellä, oli siis semmoisia, joiden vanhemmat oli tehnyt itse murhan tai jotakin muuta tämmöisiä ja jääneet sinne niin kuin kadulle heitteille siellä jossakin Lontoon katakompeissa sitten pyörineet, niin näitä oli vihitty pastoreiksi niihin omiin yhteisöihinsä. Ei varmaan ihan kaikkia klassisia kieliä ollut luettu, koska ehkä niillä ei ole sitten kuitenkaan ihan sitä sitä kaikkein kovinta ytyä noissa, noissa kuvioissa. Me tulemme seurakuntaan monenlaisista taustoista, Suomessakin. Joku löytää Jeesuksen kristittyjä vainojen keskellä. No meillä ei nyt ole vielä sellaisia täällä, mutta, mutta tuolla maailmalla on jo on, on, paljon itse asiassa kristittyjä vainoja. Ja siellä kuitenkin ihmiset tulee uskoon. Kiinassa tulee jatkuvasti ihmisiä uskoa. Ja on monia ihmisiä, jotka eivät ole elämässään koskaan kokeneet rakkautta ennen kuin tulevat Jeesuksen luokse ja seurakuntaa. Toisten kristittyjen luokse, jotka voivat rakastaa. No sitten on meitä, jotka tullaan kristityistä kodeista ja, ja joskus saattaa olla, että, että niin kuin tuossa kerroin omastakin kohdasta, että on ollut vähän niin kuin nirppanokka sitten niiden asioiden suhteen ja, ja koettanut asioita venyttää ja vanuttaa oman mielensä mukaisesti. Mutta onpa se tausta mikä tahansa. Tässä ei nyt myöskään, en halua niin kuin tehdä sellaista niin kuin rappioromantiikkaa tämän, tämän niin kuin kristillisyyden osalta. Että ei se, että tulee hyvistä oloista, niin tarvitse tarkoittaa todellakaan sitä, että meidän pitää hävetä sitä. Ja kyllä mä itse ajattelen sitä, että, että, että se, että kotona kristinuskon asiat olivat niin monella tavalla esillä, niin se on nyt myöhemmässä vaiheessa elämää osoittautunut suureksi rikkaudeksi. Mutta se edellyttää sen, että se kohtaaminen Jeesuksen kanssa on tapahtunut. Me kaikki tarvitsemme Jeesusta taivaan kansalaisuuteen. Ja jokainen on tervetullut seurakuntaan sellaisena kuin on. Jokainen on tervetullut seurakuntaan. Olet, tuletpa minkälaisesta taustasta tahansa, olet tervetullut tänne seurakuntaan. Kaikki, kaikki ne vajavuuksine ja vahvuuksine, mitä, mitä itse kullakin on. Seurakunta on Jumalan rakkauden ilmenemisen yhteisö. Mutta on myöskin hyvä muistaa se, Jumala muuttaa meitä, että me tulemme, joskus sanottiin vähän ehkä ilkeästi, että tulee sellaisena kuin oletimme me muutamme sinut sellaiseksi kuin me haluamme. Mutta näin ei pitäisi seurakunnassa koskaan olla. Mutta Jumala muuttaa henkilökohtaisella tavalla, niin kuin tuossa aiemmin jo kuvasin. Kun me kommunikoimme hänen kanssaan ja, ja, ja olemme Jumalan läsnäolossa. Usein Jumalan rakkaus, tai niin, hyvin usein Jumalan rakkaus, voi tulla tietysti ihan henkilökohtaisessa rukouksessakin, mutta hyvin usein Jumalan rakkaus, mutta myös rajat ilmenevät toisten ihmisten kautta. Omassa elämässä tuo muutos alkoi siitä, että joku uskalsi rohkeasti julistaa myös synnin synniksi. Ja olen todella kiitollinen niistä ihmisistä, että heillä oli rohkeutta olla antamatta mulle turvallista tilaa. Ehkä jopa niin joudun loukkaantumaankin jossakin kohtaa, että ihan kun noin nyt sentään. Mutta olen todella kiitollinen siitä, että, että he julistivat Jumalan sanaa rohkeasti ja määrätietoisesti, mutta rakkaudellisesti. Ja ainakin itse koen, että tämä on ollut suurinta rakkautta, jota itse olen saanut kokea. Joku toinen taas tarvitsee rohkaisua ja, ja lohdutusta löytääkseen Jumalan rakkauden valtakunnan. Ja taas me emme voi sanoa, että on olemassa vain yksi resepti, jolla Jumala toimii, tai yksi kaava, jolla Jumala toimii. Tänään meitä haastetaan tutkailemaan, mikä on suhteemme taivaaseen, Jumalan valtakuntaan, Jeesuksen Kristuksen valtakuntaan. Toisaalta me kysymme, mikä on meidän suhteemme maailmaan. Mitä taivaan kansalaisuutemme merkitsevät? Tai merkitsee tässä ajassa ja paikassa, johon Jumala on sinut ja minut laittanut. Se on kahden maan kansalaisuutta väistämättä. Mutta siten, niin kuin tuossa raamatun kohdassa sanottiin, niin Jeesuksen kirkkaus eli Jeesuksen läsnäolo voi ilmetä meissä. Se oli Jeesuksen rukous. Rukoillaan. Pyhä Jumala, rakas taivallinen Isä, kiitos siitä, että sinä näet jokaisen meidän yksilönä. Sinä kohtaat meidät henkilökohtaisesti, vaikka me olemme tässä sinun edessäsi nyt seurakuntana, yhteisönä. Sinä olet niin paljon suurempi kuin meidän ajatuksemme, sinusta tai itsestämme tai toinen toisistamme. Ja herra, me kiitämme siitä, että sinun pyhä henkesi liikkuu meidän keskellämme. Koskettaa meitä, muuttaa meitä, rakastaa meitä. Kiitos Herra siitä, että, että Sinä tiedät parhaiten sen, mikä on meille hyväksi, mikä on meille parhaaksi. Ja kiitos Jeesus Kristus siitä, että Sinä olet antanut itsesi uhriksi meidän puolestamme ja istut valtaistuimelta ja rukoilet meidän puolestamme. Herra Jeesus, me rakastamme sinua koko sydämestämme, sillä me tiedämme, että vain taivaan kansalaisena meidän elämällämme on merkitys. Herra, kosketa meitä. Herra, kosketa meitä tänään. Tulemmepa minkälaisesta taustasta tahansa. Olemmepa uskossa tai emme. Herra, kosketa meitä. Ja Herra, kun me käymme tuohon ehtoollispöytään, otamme vastaan sinun murretun ruumiisi ja maahan vuodetun veresi. Niin, Herra, anna meidän kokea yhteyttä sinuun ja toinen toisiimme. Jeesus, me haluamme tunnustaa, että me olemme tehneet syntiä elämässämme. Kaikki se, mitä me, meidän elämässä on, ei ole hyvää. Mutta kiitos siitä, että, että sinä peset meidät puhtaaksi sinun verelläsi. Ota vastaan anteeksi pyyntömme. Anna anteeksi meidän syntimme. Ja kun me tällä tavalla tunnustamme syntimme, on Jumala uskollinen. Jeesus Kristus on kuollut sinun puolestasi, maksanut hinnan sinun synneistäsi niin, että me kelpaamme taivaan kansalaisiksi. Ja me saamme sen tänään omistaa omalla kohdallamme ja julistan Kristuksen palvelijana sinun syntisi anteeksi annetuksi isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen.